faktaa itsestäni. Ja mä oon kerran aikaisemmin tehnyt jotain faktaa itsestäni, en muista oliko 25 vai 30 vai 50 vai monta siinä olikaan. Mut se on tosi vanha, niin mä ajattelen, että mä teen uuden ja paremman. Ja jotain näistä faktoista mä oon sanonut joskus aikaisemmin videoissa, mut en tietenkään kaikkia. Joten, let's start. Mulla on ainakin 5 diagnoosia. Mä oon suomenruotsalainen. Mä oon itepäinen. Mun ihmisten kanssa helposti toimeen. Itken paljon. On hetero. Dominot on parempia kuin oreot. Suomen lisäksi on ollut vaan Virossa ja Ruotsissa. Rakastan laulamista ja laulan paljon. Olen ollut Tartun mikkiin ohjelmassa 13-vuotiaana. Rakastan lapsia. Mulla ei ikinä ollut vesirokkoa. Mun oikein hiusväri on maantien harmaa. Palelen aina. Pelkään pimeetä. Olen tosi impulsiivinen. Rakastan saunomista. Mulla on 4 lävistystä. Haluisin tatuoinnin kautta tatuointeja. On tosi huono itsetunto. On yleensä kohtelias. Opin nopeasti uusia asioita. Krista Siegfrieds on mun idoli. Ja äiti on mun esikuva. Näytän nuoremmalta kuin 20-vuotias. Olen usein kuumeessa. Pelkään tosi paljon ötököitä. Olen tasan kerran pistänyt ampiainen. Olen välillä laiska. Mä en yleensä ole luovuttaja. Mulla on tosi lyhyt pinna. Olen hyvä sydäminen ihminen. Mä ajattelen yleensä ensin muita ennen kuin mä ajattelen itteeni. Mulla ei ikinä ollut kunnon parisuhdetta. Mä oon aina väsynyt, vaikka mä olisin nukkunut 1 000 000 tuntia. Mä kiroilen tosi paljon, eli liikaa. Mä oon nirso ruuan suhteen. Syön tosi harvoin mitään herkkuja, esim. Karkkia tai suklaata tai mitään muutakaan. Mä oon harrastanut uintia ja voimistelua. Mä sanon, mitä mä ajattelen, mä en ajattele, mitä mä sanon. Mä oon ajanut autoa, vaikka mulla ei ole ajokorttia. Mä oon alipainoinen. Mun lempieläin on koira. Mulla on ollut 3 hamsteria, 3 hiirtä ja 2 gerbiiliä. Rakastan ruskettua. Mä oon joskus pienempänä fanittanut Antti Tuiskuu, Cheekkiä ja Pikkugeetä. Mulla on maitoallergia. Puhelin on iPhone 5S. Mä oon tosi herkkä ihminen. En oo rasisti. Mä oon koukussa heideihin. Osaan olla oma itteni ihmisten seurassa. Pelkään verikokeita. Luotan liian helposti ihmisiin ja joudun pettymään. Mä palan auringossa, niin mä palan kunnolla. Mä oon tosi ennakkoluuloinen asioitten suhteen. Mä oon mustasukkainen ihminen. Puhun koko ajan enkä sekuntiinkaan hiljaa. Tykkään uida. En oo ikinä maistanut piimää. Tässä oli nämä mun 40 faktaa itsestäni. Ne oli tosi vaikea keksiä, koska kyllä mä nyt tiedän itsestäni paljon, mutta mä halusin tällaisia, mitkä ei ehkä oo, mitä ehkä kaikilla on esimerkiksi niinku. Mä en viitti laittaa sano sitä, että mulla on masennus ja ADHD enää, koska mä en kertonut niistä, joten niistä mä kertoisin 1 000 000 kertaa uudestaan. Tässä oli tämä video, kiitos kun katsoitte videon. Muistakaa, jos tykkäsitte videosta, antakaa peukut, muistakaa tilaa mun kanava ja me nähdään seuraavassa videossa.